vielä viime hetken teippauksia tää ihan itse tehdään, että on vähän low on tossa taustajoukoista, niin Mitä siis meidän pitää nyt puhua? No kerrotte teidän rallista. Onko se päällä? Joo. Woodgate Rally Championship on aika merkittävä. Se on semmonen virstanpylväs, että kartturina tässä kuitenkin 5 vuotta ollut. Niin, ja ollaan Taviskin kanssa tehty pitkää uraa, että tää voi olla meidän läpimurto. Siihen me tähdätään ainakin, että tällä me lähdetään liikenteeseen. No BRC, se on ollut jokavuotinen tavoite nyt niinku voittaa, mutta aina siinä on sitten pienestä jäänyt ja niin, että yleensä ollaan aina siinä kisan alkuvaiheella kirkkaassa johossa ja niin, mutta jotain on sitten teknisiä ongelmia ja vähän voi olla, että lopussa on vähän skarppaus vähän heikentynyt. Jotain on aina sitten mennyt mönkään, mutta tänä vuonna me ollaan paljon nyt tässä piristetty meidän toimintaa ja uskon, että me pystytään nyt hoitaa tää ja lähdetään sitten siitä kasvattaa tätä meininkiä. Joo, mä elän omaa unelmaa. Mä oon päässyt Pupari Racing-tiimin kuljettajaksi. Oikeastaan tästä korkeammalle ei voi päästä. Enää puuttuu se mestaruus tästä BRC-sarjasta. Sitä haetaan. Näin on. Noniin, nyt on videollakin kytketty. Siellä on sponsorit toisella puolella, että kaikki on tästä nyt kiinni sitten jätkät. Pakko voittaa. Kaikki tai mitään. Ja on siis mun tässä PRC:ssä niin kaikki kiinni, että talo on kiinni, vaimo on kiinni, auto on kiinni, tuo ralliauto justiinsa, että nyt on kaikki tai ei mitään. Tästä se on kaikki kiinni, että kaikki kisat ollaan tähän mennessä hävitty, niin tää on nyt pakko voittaa. Joo, hyvältä näyttää alku. Loiva 10 vasemmalle. Suora 30 metriä. Loiva oikee. Melkein täys vasempaan. Hyvin menee. Alamäki. Ja sen jälkeen saavutaan V-risteykseen jostain. Kumpi suunta? Kumpi suunta? No mitä vittua, tää on vanha kartta. Vasen vai oikein? No, Oikein. Siitä kurvista, joo, nyt näyttää hyvältä. Hyvä. Nopeampaa.
Vittu nopeammin äijät nytte! Tuli kätkoa ja nopeampaa, nyt lisää! Ollaan vähän jäljessä! Ei kun ei tukkaa vaselta ole! Nyt perkele hiljaa! Nopea jyrkkä, siellä vasemmalle! Ei vittu, tää oli nyt tässä saatana. Tää oli tässä vittu. Ei saatana. Ei vittu.